valokuvahommat halkipoikki ja pinoon voittamalla Pohjoismaisen valokuvaliiton molemmat kilpailusarjat, siis sekä väri- että mustavalkosarjan. Miten lyonilaisesta Mailerista tuli palkittu kuopiolainen valokuvaaja ja tiesikö hän heti, että näissä hommissa voi tarvita myös kuivunutta maitsenaa? Petri Julkunen vierailee Mark Sabatin studiolla. Taustalla soi musiikki. Mark Sabat, miten tärkeää musiikki on sille, että sä pystyt tekemään töitä? Se on itse asiassa tosi tärkeä. Mulla on niinku, se on ensimmäinen juttu, mitä mä teen, kun tuun studiolle ja laitan Spotify päälle ja kuuntelen mielimusiikkia. Se voi olla mitä vaan, se riippuu päivästä. Mikä se on tänään? Pink Floyd. Tuli katsomaan, mitä sulla on tällä hetkellä työalla, niin täytyy myöntää, että mä vähän ihmettelin. Sä kuvasit kuivunutta maitsenaa. Miksi? Niin, se on tää, no mä tarvitsen juuri semmoista ronski niinku tausta. Ja vanhana kokkina mä tiedän, mitä tapahtuu, kun annetaan kuivumaan maitsenaa, joten anta muutama päivä kuivumaan ja nyt se on niinku, se näyttää kuivalta maitsenalta. Tällaiselle kuvalle on varmaan tarvetta. Marko ottaa samalla kahvia, niin voidaan funtsailla sitä, että sä oot tällä hetkellä just vastikään pari palkintoa blokannut kuopiolainen valokuvaaja, mutta et sä aina ollut kuopiolainen valokuvaaja, jos mennään mitä 30-35 vuotta taaksepäin. Ja mitä sä teit silloin? Huhhuh. Mä oon nähnyt valokuvia siitä. Mitä mä tein 35 vuotta sitten? No, juoksin ainakin. Ja 35, eli 80 alussa. Putkimies olin vielä. Mitä matkoja sä juoksit? Nuorena 400 metriä on juossut. Aika? Noin 50 sekuntia. Huhuhuhu. No huhuhuhu. Entäs muita? No sitten 800, 1500 vähän myöhemmin juoksin. 91 lopetin. Mä asuin Suomessa, kun lopetin, että elitikisat. Kävin muutenkin, asuin Ranskassa ja kävin juoksemassa elitikisat Suomessa. Ja mulla on ikävää sitä aikaa, koska rakastin tämän yleisurheilun kyllä. Nyt minun poika jatkaa, mihin mä lopetin, se siitä jatkaa. Se on 8 vuotta, se on nuori, mutta mä oon ihan innossa, kun katson, mitä se tekee. Että siis sä oot Lyonista kotosi. Minkälainen Lyon oli 80-luvulla vielä? Silloin se oli vielä ihan kelpoa paikkaa, että hyvää ruokaa ja itse asiassa aika kaunis kaupunki. Mutta 30 vuotta myöhemmin aika paljon on tapahtunut, että aika vähän mä oon käynyt Ranskassa itse asiassa. Mä käyn joko 5-7 vuotta käyn siellä. Nyt oli tarkoitus toukokuussa olla viikko perheen kanssa, mutta Miten sä päädyit Suomeen? Mä oon käynyt Suomessa eka kertaa vuonna 81. Kuortaneella treenileirillä. Treeni, loma, 3 viikkoa. Ja sitten seuraava vuonna tutustuttiin tietysti juoksijoita. Ne oli meillä vierana Ranskassa. Ja sitten joka vuonna joko me tultiin tänne, tai sitten ne tuli Ranskaan. Ja normaali elämä kulkuu. Sitten oli naimisissa Lyonissa suomalaisen naisen kanssa, joka on Kuopiosta kotoisin. Siksi mä päätyin tänne. Ja kyllä, ihan normaali elämä kulkuu. Että milloin sä päädyit lopullisesti Kuopioon? Mulla on minun poika, joka on nyt 33. Syntynyt Lyonissa. Niin asui täällä äitin kanssa. Mulla oli pieni yritys Ranskassa, niin tulin käymään ja sitten mä päätin, että en mä voi asua. Jos minun perhe on täällä, ei mun mitään järkeä olla siellä. Me oltiin muutama kuukautta erolla ja sitten mä tulin tänne, lopetin nämä firma-asiat siellä ja tulin tänne ja kuiska näin kävi. Menin suoraan Henkaan töihin. Henkka, Henry Spub, legendaarinen kuopilainen ravintola, kerrottakoon. Joo, se oli. En tiedä, nyt mä en käy paljon missään, aika sohva peruna on nykyään. Mutta silloin se oli oikeasti
se paikka, missä kannattiin käydä. Että. Miten helppo oli tulla suomalaiseen baariskeneen töihin siihen aikaan? Se oli joskus mitä? 90. Mitä siellä sanottiin ranskalaiselle ihmeelle, joka ilmestyi Kuopion kauppakadun yöelämään tarjoileman drinksuja? No luultavasti naurettiin paljon, koska mä en puhunut sanakaan suomea, mutta jostain syystä olin päättänyt, että en mä viti rupea englanniksi tekemään töitä, niin osasin joka päivä pari sanaa lisää ja se teki lumipalloefekti sitten pakko oppia, mutta hyviä kavereita on saanut siitä ajalta, joka, kenen kanssa mä oon vielä niin kuin yhteyksissä ja hirmu hyvä verkosto siitä on tullut, että kyllä jos haluaa pärjätä, on vähän pakko tehdä vähän töitä, että ei se muuten niin kuin toimi. Että. Opitko sä ensisijaisesti suomea vai savoa niinä vuosina? Savo. Silloin mä olin töissä joskus Helsingissä muutama vuotta musiikkihommissa. Ja kyllä muutamat naurut siellä, että miten tuo mies, että ranskalainen ei osaa puhua suomea, se puhuu savoa. Mä oon yrittänyt korjata tämän, mutta tämä on vähän niin kuin herpeä silloin, kun se on tarttunut, se kulkee mukaan. Tuo oli nätisti sanottu, terveisiä vaan savon kielen seuralle. Ihana kieltä. Kyllä. No jos sä mietit näiden vuosien jälkeen, tämä on kysytty sulta varmaan monesti, mutta kysytään taas uudestaan, että mikä on ollut hankalinta ranskalaiselle miehelle suomalaiseen kulttuuriin pääsemisessä, niin mikä se on ollut? Mämmin syöminen. Mikä muu ei tuntunut olevan hankalaa Mark Sabatille. Siitä valokuvauksestakin puhutaan sitten puolen uutisten jälkeen. Kuopiolainen valokuvaaja Mark Sabat, joka oppi lajin niksit vasta keski-ikäisenä ja oppikin niin hyvin, että menestystä on tullut nyt kansainvälisiä kisoja myöten. Miten se tapahtui? Ja jutun lopuksi myös 3 vinkkiä kuvaukseen ihan meille kaikille. Petri Julkunen tapasi palkitun valokuvaaja Mark Sabatin hänen studiollaan Kuopiossa. Miten susta tuli valokuvaaja? Vahingossa, niin kuin monesti asiat on. Niin mä olin päälle 50 kuostin ensimmäinen pokkari. Mä en ole kuvan kuvaa elämässä ottanut, koska en osannut. Eikä kiinnostanut itse asiassa juuri ollenkaan. Mutta sitten työn kautta mun piti käydä ostamassa pikku pokkari ja niin kuin työmerkeissä mun piti käyttää sitä. Ja se oli semmoinen erämaaprojekti, missä piti kalastaa asiakkaiden kanssa ja tehdä niille eräruokaa ja tämän kuvia ja videon pätkiä. Ja sitä projektista ei tullut yhtään mitään. Mä jäin pokkarin kanssa ihmettelemässä, että miten tämä toimi. Ja no, onneksi meillä on YouTube nykyään, internetti. Menin katsomaan, miten tämä prosessi, mikä se on, mitä tapahtuu, kun painetaan se nappi. Ja sillä samalla matkalla ollaan nyt. Kuopiossa on sen verran hyvä juttu, ainakin tällä alalla, en tiedä muiden alalla, mutta tällä alalla on tosi hyvä, että vaikka ne on kilpailijoita, jos kilpaillaan jossain skabassa tai jotain, mutta jos kysyt niiltä, ne kyllä vastaa mielellään. Ja, et sen takia taso on niin kova täällä. Että. Mikä sua viehättää valokuvaamisessa? Itse asiassa alussa olin melkein heti koukussa, no en tajunnut minkä takia. Ja mä luulen, että se on hyvä valokuvaus on hyvä työkalu, jos olet luova ihminen, jos sulla on ideoita. Se on hyvä keino saada ne syntymään ne ideat, koska monilla ihmisillä on paljon ideoita, mutta ne jää ideana, ne kyllä syntyy, sitä ei synty mitään. Jos sulla on kamera, jotain tulee siitä. Onnistuu tai ei, mutta ainakin jotain lopputulos on. Niin. Ja sitten nyt, kun on tietysti digikameroita, sä näet heti. Sä näet heti, mitä sä teet. Niin se, en tiedä. Ja sitten, mä kuuntelen muut kuvaajat, mä oon varmasti huono tässä, koska muut kuvaajat aina
tekevät niin, niillä on ideaa, niillä on viesti ja ne yrittää niin kuin kuvailla sitä ideaa, sitä viestiä eteenpäin. Silloin kun mä teen kuva, mulla ei ole minkäännäköistä viestiä kenellekään. Mä yritän tehdä niin kuin graafisesti hieno kuva. Ja jos joku katsoo ja mietii, kun katsoo minun kuva, mietii, että se on varmasti tarkoittanut niin tai näin. Tai ihan ok, voi keksiä oma tarinaa. Joka kuvan takana on joku tarina. Se ei ainakaan minun, koska mulla ei, yleensä mulla ei ole kyllä viesti eikä tarina. Mä yritän tehdä graafisesti kaunis kuva, voi olla ihmiskuva tai potretti tai tuotekuvia. Mä teen paljon tuotekuvia. Yritän tehdä mielenkiintoinen kuva, että se tarina tulee jälkeenpäin. Taas tuli kaksi palkintoa. Ootko sä yllättynyt, että näin hyvin meni? Vai tiesitkö, että oot näin hyvä? Todellakaan. Plus pitää muistaa, että pelkästään tässä kaupungissa, vaikka Kuopion kameran seurassa, niin on monta muuta kuvaajaa, joka kenelle ne palkinnot olisi voisi tulla. Et no nyt tällä kertaa se oli minun vuoro, niin seuraava kertaa se voi olla joku muu. Että onko nuo palkinnot poikinut sulle mitään? Onko niistä ollut jotain käytännön hyötyä työn kannalta? On. Mä itse asiassa se on minun ainut markkinointikeino, että alussa kokeilin, miten mä pärjäisin. Sitten kun olen ruvennut saamaan palkintoja, huomasin, että puoli on soinut. Mä teen lähinnä 80% mä teen yritysten kanssa töitä. Niin kyllä se on hyvä markkinointikeino, että puhelin soi sen jälkeen, kun saa jotain. Varsinkin jos tulee radiohaastattelu tai lehtijuttu. Joo, Facebook ja kilpailu on minun keino markkinoida minun yritystä. Mark, mietitään kolme sääntöä peruskuvaille. Maailmassa kuvataan tällä hetkellä enemmän kuin koskaan. Jokainen ottaa selfien, ottaa maisemakuvaa ja se puhelin kulkee, se kamera kulkee koko ajan mukana. Mutta kun sä katot ihmisten kuvia ja vaikkapa faseissa Facebookista, olisiko sen kannattanut tehdä kuitenkin noin, niin mitkä on kolme semmoista perusvirhettä, mitkä olisi helppo korjata tavan kuvaajan? Keksittäisikö me kolme vinkkiä? Ehkä. No ensinnäkin katsotaan, mistä päin paistaa aurinko. Että jos kuvat henkilö, laittaa aurinko hänen taakseen, koska muuten hän on hahmo, se on ihan tumma, eli mieluummin sivuttain tai toinen juttu, mitä voi kahtoa, on tausta, koska jos on hieno henkilö ja sen takana vaikka on pikku puu, joka kasvaa, se näyttää siltä, että puu kasvaa hänen päästä. Ne on pienet asiat, mutta ne kannattaa kahtoa. Ja sitten ehkä se eka yritetään tehdä etärähtäneet kuvat, että kännykällä yleensä ei, se kyllä onnistuu ihan hyvin. Vieläkö jaksat ottaa selfieitä, kun teet ammattikseksi valokuvausta? Minä olen itse asiassa ottanut tasatarkkaan kaksi selfieä. En harrasta. No, sen verran pahan näköinen jätkä, että kamera itkee, kun se on minua vastaan. Nauroi Mark Sabat. Ja vaikkei mies valokuvaaja selfieitä otakaan, niin kyllä se aikamoinen oma kuva piirtyy radiohaastattelunkin kautta. Ja semmoiset terveiset Mark Sabatille, että ei sitä mämmiä ole pakko Suomessa syödä. Osa meistä ikäämme täällä asuneistakaan ei mämmiä syö eikä siitä erityisemmin tykkää. Ihan on sallittua meillä.